sä niin kuin tunnet tavallaan niiden kaikkien soittajien katseet, kun sä siinä tota, sitten tallustelet ja oot niin kuin mahdollisimman muka et välittäminen niistä. Ja tota, se on tavallaan niin kuin ihan käsittelyttäen kuorin tilanne, koska sinne niin kuin, ne katsoo haukka saalista. mutta sitten kun siihen mennään siihen eteen ja tota, noustaan podiumme, sitten tervehditään, mä yritän usein tervehtiä maan kielellä, jos mahdollista. Tota, ja sillä tavalla. Mutta sitten kun mä ruvetaan tekemään niitä töitä, niin ei siinä sitten ole yhtään mitään. Että tavallaan, että sitten se on ennen kaikkea, niin kun aina puhutaan, että orkesterin, tai sanotaan, että orkesterin 5 minuutissa näkee, että onko kapellimestarista mihinkään. No voi olla, että näkee tota, ehkä lyhyemmässä kädessä, mutta niin kapellimestari tekee ihan yhtä lailla erittäin paljon analyysiä. Me tehdään ihan jatkoa. Heti kun me mennään siihen eteen, me niin kuin hahmotetaan tavallaan, että mitkä on niin kuin, semmoisia, niin kuin se huomaa ensimmäisestä sekunnista, mitkä sektiot toimii näin ja mikä toimii niin kuin paremmin yhteen. Sitten niin kuin heti huomaa semmoiset henkilökemian asiat, että vaikka sanotaanko sellisti ei pidä vaikka konstituvasti. Siinä on heti, niin kuin, sä huomaat sen, niin kuin, vaikka ei ole puhuttu sanankaan, eikä välttämättä katseissakaan, mutta semmoisia niin kuin tietää, että kuinka halukkaat ollaan tekemään vaikka yhteistyötä ja näin.